Hei! Come on! Missä oli? No ihan jää, sää... Siinä. Pitu moti matchmaking heti aamusta. Ei ole se mitään dusti. Lihuan pusintilluja. Mitä? Lihuan hakannut jo 10 asti. Veitsi ja pääsi vasta lomille, niin tää aika peli kanssa, ei pitää hätää. Ei mitään, niin se on hyvä tulla niinku... Kylmiltä, parasta. Äijä lämpeny oikein lassa, että pitäis osu päin. Juu. Hyvä valo. Oho. Activating the bomb. Bomb has been planted. Arr! Hei Sandra, tee tuolla striimiin, kiitti seurauksesta. Nice. Rex by Shady. Tervetuloa striimiin, kiitti seurauksesta. Ässä. Ah, kato ässä. Pystyy keskittyy follow tähän, kun klutsi menossa. Joo, eikö ne vähän hakkaa tota väliin. Haluuks joku ase tossa? Haluuks se bossi mun tänne?